Tästä vähän sämpylää ja vesipanoa. Kauramaitoa. No. Jos joku ihmetteli, että miksi täppä on niin pitkään paikallaan täällä Uumajassa, onko mä käynyt leffassa vai mitään, niin tuossa yksi syy. No mihinkä tässä kiire? On 13.39, ollaan vielä hotellihuoneessa. Otin tosiaan siis late check-outin ihan jo tämänkin takia. Mutta myös perseen. Se vaatii oikeastaan vähän lepua. Ettei niinku oikeesti käy huonosti. Sadetutkaa, jos on luottaminen, niin tuo sade taukoaa hetkeksi. Ihan niin näillä niin minuuteilla. Ja sitten meillä on nyt kaikki valmiina tässä. Lähdetään kattoo tonne aulaa, että pääsisikö sitä vaikka liikkeelle tänne. Vähän täällä tuli oltuakin. Oli kyllä ihana nukkua tässä, että on niin monta eri tyynyä, millä pystyi sitä pistämään asennon semmoiseksi kuin vaan suokin halusi. Auttaa paljon, jos pystyy tosiaan nukkumaan vaikka kyljellään silleen, että saa jalkojen alle tai toisen jalan alle. Kun se on koukussa, niin saa siihen tämmöisen tyynyn tueksi. Tämä mua mietityttää vähän, että niin me ei mennä millään pysyä tää kumi. Tässä se on välillä vaeltanut tuolla, se on ollut pari senttiä irtikin tuossa. On riittänyt sitä niin vettä tuohon paikalle. Kysyin Vaasastakin, olisiko löytynyt mistään hyllystä, mutta eipä löytynyt. Ei oikein istu. Kaikki toimii, mutta jos tonne pääsee, en mä tiedä saako tonne päästä kuinka paljon vettä. Ja varsinkin jos tulee pakkasta, niin pitäisi tykkäätte siitä, mutta se on sen ajan muovi. Lähdetään kattoo, että päästäänkö täältä jonne jatkamaan matkaa jo. Pitäisikö se pyöräkin ottaa mukaan? No niin, nyt on pyöräkin matkassa. Täällä on oikeesti helvetti pakko mennä vissiin hissillä tää yksi kerros väli ainakin. Mä yritin eilen etsiä niistä. Sitä niinku, kun tää on kakkoskerros. Niin yritin etsiä 0, 1, 2 portaat. 0-1 helposti, mutta 1-2. Voi jumalauta oikeesti. Kävin kattoo nuo portaat, mitkä tuolta menee alas. Ja sieltä pääsi vaan niinku semmosia ovia, jotka aiheuttaa hälytyksen. Pakko kiivata takaisin ylös. Kaikki muut, mitä löytyi, niin lukossa. Tuostakaan ovesta, mikä on suoraan eessä, niin ei päässyt. Ja sitten oli pakko mennä hissille, saatana. Ihan persistä tämmönen. Muuten ihan kiva hotelli. Aameninkin hyvä. Lähdetään kattoo, kuinka pahasti kastutaan. Jos tämmöstä ois, niin ei haittais kyllä yhtään. Pyllyy kyllä sattuu. Saa nähdä mitä tässä tulee. Ei kato, 3 kilsaa ihan reilu polettu ja jälkeen pelkkää ylämäkiä. Ei tästä säästä kyllä oikein ota selvää. Sattaako vaan eikö. Pisti jo sadettakinkin päälle, kun tuli sitä vettä heti ekan 100 metrin jälkeen sen verran. Ja pakko oli. Sitten tuli kuuma ja sade melkein loppu ja nyt on tämmöstä ihmeellistä tifkua taas. Otaanpa mennäänkö tää pyörätie sinne päinkään mihin mä haluan. Mulla se nyt menee sinne päin ainakin. Sovitaan, että täältä pääsee. Melko märkää on ja sitten taas sai sadettakin päälle, kun olin saanut sen pois aikaisemmin. Ja alkoi tietenkin taas melkein heti satamaan. Sitten olikin jo läpimärkä sitä, ainakin yläkropaasta. Sai sadettakin päälle, niin nyt ei taas saada juuri yhtään. Kop kop kop. Eiköhän se taas alas satamaan heti, että mä otan sen pois. Ei oteta, saatana. Matkaa on jo melkein 9 kilsaa ja kohta pitäis mennä tonne isolle tielle. Mä oon nyt mutkitellut näitä pikkuteitä tässä, ettei tarvitse sateessa ajaa kovin valtavassa liikennemäärässä. Katsotaanpa vähän mistä sinne pääsee. Jostain tuolta. No niin, tuosta alkaa tämä pakollinen ajettava osuus. Toinen vaihtoehtohan on ollut siis ajaa vähän pitempi pätkä tuolla Suomen puolella, mutta nämä on niin raakelin tuttuja teitä, että ei sinne jaksa mennä enää. Olisiko siellä ollut parempi sää ja parempi tuuli ja helpompaa ja ei olisi tarvinnut ootella ja muuta, mutta eikä tää ruskannut helppoa pian ollakaan. Vähän liian helppoa ollut tähän mennessä. Ei, älä perse, en mä sanonut tota. Et kuulu mitään. Vähän on kostia. No mitäpä siinä? Ainakin on lämmin. Kop. Autolle ainakin ohittanut melko kiltisti tähän. Vaasa ja Tornion välinen
pakollinen reittipätkä taputeltu. Tai en mä tiedä, läpsytelty tai mikä on oikein hyvää semmonen märkää etenemistä kuvaava sana. Ei tää ihan kahlata tarvinnut. Kuitenkin. Tässä nyt tosiaan Vaasan ja Tornion välissä, jotka on pakollisia checkpointteja, niin oli 2 vaihtoehtoista, tuli sitten reittipätkää parkkousia, josta piti valita toinen ja se pitää jäädä täsmälleen tiettyä reittiä pitkin. Ja monesti ne on semmosia, että niille esimerkiksi pakotetaan tyypit pois joltakin isolta tieltä. Niin kuin esimerkiksi tästä niin Uumajasta ei voinut käytännössä ajaa E4 pohjoiseen, koska tämä ohjaa niin ei suuntaan. Ihan hyvää tässä tapauksessa. Mutta täällä on mäkisempää. Haitanneko tuo? Eikä ne määt haittaa. Mutta jos ne ihan hirveästi enää tuli vettä. Mutta kyllä vähän vekkasta se tulee. Kello on 15.53 ja päästiin lähikaupavessaan. Tuli vähän sitä vettä. Ja kun näistä hanskoistakin niin lähtee tommoista. Huhhuh. Onneksi täällä oli vessa. Ja täällä on vähän sadetutkaa, että mitä tää tekee sitten. Tiedättekö semmoset soratiet, kun ne sattaa, ne muuttuvat ne soratiet ihan liejuksi ja ei kanna yhtään ja mihinkään ei pääse. Tiedätte, hyvä. Tämä ei oo semmonen. Tää tuntuu kantavaa aika hyvin vielä. Tosiaan nyt on 18.32 ja 62 kilsaa huikeeta tälle päivälle ja edellisestä taukopaikasta niin joku 40. Ja niin kun piti sadetutkan mukaan satteen loppua niin melkein saman tien kun mä siitä lähtin. Niin, no välillä on tihku ollut semmoista maltillista. Mutta kyllä tää nyt muuten on ollut aika märkää ottaen huomioon, että ei sada. Vai miltä tää näyttää? Näkeekö tästä nyt? Tämmönen heppu täällä painaa. Nyt on varmaan ihan hirveänä kuvattua näitä sadepätkiä. Tässä on aika työlästä saada päälle tämä nauhoitus ja painettua oikeita nappeja ja oikea kamera käyttöön. Kun tämä ei tietenkään tää laajakulma ole oletuksena. No, me jatkamme Otson kanssa täällä sadevuorossa. No, on niin märät nämä vedenpitävät hanskat, että ei ole pystynyt käyttämään tätä aikaisemmin. Nyt just ei ainakaan sada tuon verran. Jälleen tässä näkyy hyvin tämä Garminin homma. Katsokaa nyt tämän korkeuskäyrän lukemia, mitä Garmini näyttää tuolla. VS sitten tähän korkeuslukemaan 91 metriä. Nyt mennään alamäkkeen, niin kuin näette myös kartaltakin. Et on päivity mihinkään. Ja hyvällä tuulella, no nyt niin 1 metri alas. Oikeasti mentiin jo, mitä, 10 vai 15. Seuraava käyrä tulee siitä ja... No anyway. Tällä alla nyt on ainakin hetkellisesti kuivaa ja ollaan iltapuolessa kohti Skellefteåa. Sinne olisi joku ehkä 40-50 kilsaa, siellä pitäisi olla 24H-otsikka. Vähän on silleen fiilishukassa. Silloin kun siellä hotellissa palloili, niin olisi ollut niin hirveä hinkulla ajamalla, mutta tiedettiin, että nyt järkeä. Perse ei kuitenkaan kestä ja sattaakin vielä niin helvetisti. No katsotaan, josko se tästä vielä iloksi muuttuisi. Sitten joku vastaa. Onko täällä liikennettä? Joo, katsokaa tuota. Piskäs pois. Noin. Siinä oli taas hetkeksi jännitystä. Täällä mennään vanhalla tiellä. 109 kilsaa mittarissa tälle päivälle. Ja tässä pitäisi kohta olla semmonen oikotie, mitä ei ollut edes Ruotsin maanmittauslaitoksen kartassa. Saati missä OpenStreet Mapissa ennen kuin mä sen sinne lisäsin. Tämäkin oikotie oikaisee mun matkaa monta 10 metriä. Tuosta noin, niin suuntaan vähän ulospäin. Tuo violetti viiva, niin se pitäisi mennä tänne. Täällä pitäisi olla oikoreitti.
vähän märän näköinen oikoreitti on, mutta oikoreitti kuitenkin. Ja onko nyt sitten tänne? Jep. Täällä on ihan päällystetty tie. Täällä saattaisi olla alikulkukin. Sinne me ei tosin mennä. Noniin. Täällä oli tie ja alikulku jäi tonne vasemmalle ja siitä päästiin läpi isolle tielle. Hyvä näin. Tuolla olisi päässyt vanhaa tietä pitemmällekin tonne, missä tuolla tulee vastaan tuli ja suunnilleen siihen asti. Mutta se oli niin iso riski sille, että siellä on umpikuja. Se vanhan tien liittymä olisi katkaistu. Että en ottanut sitä riskiä. Mutta pääsin vähän tuonne tarkistamaan, että siellä oli vajaa 20 LFTOH ja siellä pitäisi sitten vähän taukoa. Tullaan ihan tarpeeseen. Toisaalta saa fiilis jo aika paljon paremmin. Mistä lie tullut. Ja mitähän mun piti vielä sanoa. Niin tosiaan, että vaikka fiilis ei ole ollut välillä mikään korkea ja vettäkin on tullut ihan välillä kuin aisaa, niin keskari on kuitenkin ihan kohtuullinen. Tää on 23,3. Tää on kuitenkin ollut aika mäkistä maastoa, vaikka Karmini ei sitä meille kerrokaan. Olemme saapuneet LFTO:on. Löytää täältä sitten huoltoasema. Täällä olisi kyllä muitakin vielä auki. Sitten täältä pääsee jonnekin. Nämä pyöräteet tämmösiä yllätyksiä täynnä. Mennään nähdään mitään, kun niin paljon heijastaa kaikki nuo valot ja muuta. Mutta etsitään ruokaa. Alkopinopäivitys, ei tukkipinopäivitys, mutta täällä ollaan. Onko tuolla kauppakin auki? Eiköhän tästä sapuskaa saa ja käydä vessassa ja vähän yrittää pistää vaatteita kuivumaan hetkeksi ja katsoa mille sitten aletaan. Lähdetäänkö tänne? Yritetään saada vähän kenkiä kuivemmaksi, että tonne sai vähän sanomalehteä tuossa. Jos ne edes vähän sen kuivaa, niin olisi ihan kiva. Tuohon noin ja sitten sapuskaa. Kukaan ikinä uskonut, että Pekka joskus sanoo tommosen, että tämmönen isompi tie on aika jees. Jos vaihtoehtona olisi pienempikin. Ehkä mä oon tulossa vanhaksi. Ja kai mä oon jo.